Tervetuloa Byyrin Europeli-ennakkoon. Um, Helsingin jalkapalloklubi on suomalaisjengistä ensimmäinen, joka tänä vuonna aloittaa Euroopeli taipalleensa. Tänään on tiistai, kun kuvataan, ja huomenna keskiviikkona 12. heinäkuuta HJK saa vieraita Pohjois-Irlannista. Mulla ollaan saatu studiolle vieraaksi HJK-kannattaja Alek. Tervetuloa. Kiitos paljon. Kunnia olla täällä. Hienoa, kiva kuulla. Mitä, mitä, herralle kuuluu? Onko Fudis ollut isosti osana kesää? Luonnollisesti, luonnollisesti kyllä. Ää, aika paljon kaiken näköisiä pelejä joka viikko tullut tsiikailtua, että oikein hyvää ja nythän vasta tosi pelit alkaa tietyllä tapaa, niin yhä parempaa kuuluu sitten sen jälkeen. Se on just näin, se on just näin. Iso viikko menossa meillä ja vielä ehkä isompi tulossa. Siellä on tosiaan hesakaappi käynnissä ja, ja muutenkin sarjat pyörii, mutta tosiaan europelit euro on ehkä se kuumin aihe, mikä varmaan klubifania etenkin tällä hetkellä tota, mietityttää, niin, niin lähdetään hei samantien pureutumaan ähm, huomiseen matsiin ja, ja HJK-hon. Ehkä ennen kuin mennään huomiseen peliin, niin, niin kysymys, joka kaikkia kiinnostaa tai joka on monen huulilla. HJK on alkukausi. Mi mitkä on fiilikset? Aika tota, no ristiriitaiset tai siis jopa ikävät fiilikset siihen, siihen nähdään ainakin, mitä silloin viimeksi juteltiin huhtikuussa, olisiko ollut ensimmäisen tasun tai ensimmäisen pistemenetyksen jälkeen huhtikuun lopulla Oulua vastaan, niin sen jälkeen onkin ollut aika, aika erilaista kuin mitä oli siihen, siihen mennessä ollut. Totta kai on sillä pettynyt, voiko sanoa, että on ollut niinku, ei nyt ikävää olla matseessa, mutta sillä tietyllä tapaa tylsää, ei ole viihtynyt niin hyvin. Tietenkään ei ole tullut pisteitä, niin ei ole sillä iloa juhlintaa, mutta ei ole kyllä pelikään ollut sillä mitään, juhlaa, mitä mm. että olisi niin suorastaan nauttinut elämyksistä siellä stadikalla. Voin kuvitella, onko siellä klubipäädyssä muuten niin kuin yleinen ilmapiiri, niin, niin ollaanko vetämässä ranteita auki vai uskotaanko siihen, että kääntyviä? kääntyy vielä? Vaikka ei ole mitään siis mitä ne on menetetty, Tuo kuitenkin niin kuin, kaikki on mahdollista kärke mutta kun puhutaan HJKsta, niin aina oletusarvo on se, että, että olette niin kärjessä ja aika kirkkaasti ja nyt siellä ei olla, niin mikä, mikä siellä on tunnelma? Niin, tunnelma ainakin vaikuttaa, että on just nyt ehkä kiristynyt. Tämä viimeisin matsi sen jälkeen oli semmoista, mitä en ole nähnyt aikoihin. Euh, tavallaan semmoista pelin jälkeen pelaajat tuli niin ku, kiittämään tai pyytämään anteeksi tiedä sitten, et, mikä se niin ku, tarkoitus oli siinä. Mutta sitten kannattaa, että et, ei tuntunut tai päätyä, ei tuntunut ottavan sitä hirveän niin hyvällä. Että oli aika paljon massa massahuutelua ikään kuin, että kaikki vähän niinku aukoi päätään pel pelaajia kohtaan. Ja semmoista, se on ik, ikävän sävyttäistä, ei ollut kiva olla siinä niin ku, siinä läsnä. Totta kai ymmärtää se, että on negatiivisia tunteita ja niitä sitten puretaan, mutta, mutta se, semmoinen vähän ikä, ikävä, ikäväksi kääntyvä tunnelma pikkuhiljaa. Toivottavasti sitten huomenna on erilainen, ihan erilainen tunnelma kuin mitä oli lauantaina. Just näin, just näin. Tänään tiistai aamuna uutisoitiin, että huomiseen peli on, on myyty lippuja jo yli 8000, eli siellä tulee olemaan paljon myös väkeä, jotka ei ehkä veikkausliikapeleissä peleissä ole läsnä. Tietenkin hieno uutisi ja toivottavasti siellä tulee se uutta energiaa myös, myös sitä kautta niin, niin katsomoa kuin kentällekin. Mutta tota, jos lähdetään hei huomista peliä purkaa. klubille arvottiin tosiaan vastustajaksi pohjois-irlantilainen, ehkä kansankielellä sanottuna Larne FC, en tiedä miten pitäisi oikeasti lausua, niin, niin um, minkälaisia fiiliksiä sulle itsellesi tuli, kun, kun tämmöinen arpa on, niin klubille napsahti? No siinä seurattiin sitä arvonnan etenemistä ja sitä, niiden korjen valmistelua siihen arvontaa kaveriporukalla. Ja ajateltiin, että siinä olisi kyllä yksi, ehkä, jos ei paras arpa siitä, siitä mitä siinä nyt oli siinä puulissa viitisen kappaletta potentiaalisia vastustajia, niin ehkä se oli se paras tai toiseksi paras. Tai niinku semmoinen, mitä eniten mielellään kohtaa ottaen huomioon sen, että, että jotta jonkinnäköinen lohkopaikka voidaan saavuttaa, niin kyllä se pitää ainakin muutama ottelu pari voittaa. Mm. Niin ajateltiin, että, ja itsekin ajattelin, että tähän ekalle rundille aika todella hyvä, hyvä arpa. Toivottavasti kans osoittautuu sellaiseksi, eihän me tietenkään mitään semmoisia superasiantuntijoita olla, että osaisi sanoa jotain siitä Pohjois-Irlannin liikan tasosta. Mm. Tavallaan ei se nyt kovin helposti ainakaan yleisimmälle fanille ole niinku verrattavissa, mutta Jep. kiinnostava nähdä ja vaikuttaa hyvältä arvoilta. Um, eli vastassa Larne, joka luultavasti tulee hakemaan nyt tästä ekasta matsista otteluparissa, niin vaan hyvää tulosta. Eli varmaan siellä on tai lähinnä sellaista tulosta, että ottelupari pysyy hengissä siihen, siihen, toiseen matsiin, jonka he pelaa sitten kotona. Niin, niin, varmaan aika moni bussi vastassa. Miten sä uskot, että, että miten, minkälaisen lääkkeellä HJK saa murrettua heidän aika, aika, vahvan puolustuksen? Niin, se on äh, kaiken niinku A ja O huomenna, etenkin kun toiveessa olisi varmasti semmoinen ideaali avaus, että, että saisi pelin vähän niinku tapettua jo heti eka, tai kotimatsin jälkeen, että ei tarvitsisi ainakaan tulosta lähteä hakemaan sieltä Pohjois-Irlannista. Sen enempää tietämättä vastustajan vahvuuksista niin voisi kuvitella tietenkin, kun se on niin britti, britti joukkue, niin todennäköisesti on, on fysiikkaa paljon, voisi kuvitella. Ja se voi muodostua tietynlaiseksi vaikeudeksi, etenkin kun klubilla ei mitään erityisen fyysisiä järkäleitä ole, ainakaan hyökkäyspäässä. Toisin kuin viime kaudella oli, ehkä se Malik pystyi painimaan niiden vähän isompienkin toppareiden kanssa mm. todella hyvin ja vielä vauhdilla, vauhdilla voittamaan tilanteita. Nyt olisi niin kuin iso paikka muun muassa Bojanilla osoittaa, että, niin kuin, että liukkaudella pääsee niin kuin irti toppareista. Ja, ja myös niin kuin, tietenkin riippuu vähän formaatiosta kanssa, että mikä sinne on, on keksitty, että ketkä saa, saa vastuun näistä, näistä niin kuin maalintekotilanteiden luomisesta. Ehkä keskinen tietenkin voisi kuvitella, että, että pitäisi pystyä niin tempokuljettaa ohittaa paljon ja luomaan sitä kautta paikkoja toivottavasti, en, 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 kyllä periaatteessa näe, että lähettäisiin hirveästi muuttaa niin koska mm. se on, niin kuin, koska on osoittanut, että haluaa käyttää niin kuin, suurin piirtein sama, samaa pelitapaa ja, ja maalintekotilanteiden luontitapaa niin jatkuvasti, niin voisin kuvitella, että, että pyritään niin ohittaa laita puolustajia, tai jos siellä on kolmen topparin niin, niin, niin keskus, keskuspuolustajia mm. ja, ja pääsemään selustaan ja sitten sieltä ää, pienillä keskityksillä maalin eteen palloa, toimiiko se, en tiedä, ei ole toiminut vähän aikaa. On ollut muutenkin aika kurjaa, että ei ole niin kuin, juuri maalinteko vaaraa ollut viime peleissä, tai oikeastaan jo pidemmän aikaa, että on ollut semmoista niin vähän tuhnua se, se, tekeminen siellä. Että ei ole, ei ole vain laisinkaan edes maalipaikkoja, mistä voisi tehdä niitä, niitä maaleja. Kyllä. Toi, mitä just sanoit, että, että brittienkin vasta se, että aika fyysisesti tulee olemaan varmaan aika harva meistä itse kukaan niin tietää, minkälainen jengi se oikeasti on. Mä nopeasti noin skauttasin, niin tosiaan pohjois-irlantilainen joukko ja, ja kaikki pelaajat on, on brittipelaajia, eli jostain, jostain saarilta, paitsi yksi, joka hänkin on kyllä tota, ää, niin kuin englanninkielinen, eli australialainen kaveri, eli varmaan, varmaan kyllä pääsee painimaan ja todella brittifutista luultavasti odotettavissa. Hei, pelaajisto, jos miettii, tuossa mainitsitkin muutaman nimeltä, muun muassa Bojanin ja, ja tota Keskisen. Miten sä näet, niin kun, keiden pelaajien onnistuminen huomenna on klubille erityisen tärkeää, jotta me saadaan niin kun, hyvä tulos? No se olisi kyllä pakko, pakko olla siellä hyökkäyspäässä. Uh -huh. mun, mun, mielestä, että tuota, puolustushan on vähän niin kuin aina pelannut ihan jees, ettei se mitään hirmu maalimääriä ikinä ole päästetty. Tietenkin se on, se on kriittistä, että jos, jos tulee samantyyppisesti, kuin lähti pelissä joku yksi vastahyökkäys, niin että se pidetään poissa. Mutta kuitenkin iso, isommassa mittakaavassa mun mielestä ne onnistumiset pitäisi tulla siellä, siellä yläpäässä. Mm. Vois kuvitella, että esim. Verpahan ei ole esimerkiksi hirveästi pelannut. Mm. Vois kuvitella, että hän, häneltä, häntä vähän niin säästellään näihin tavallaan ratkaisupeleihin, tärkeisiin peleihin. Onko tämä nyt sitten vielä semmoinen, missä tarvitaan? En tiedä. Mut Esimerkiksi viime syksyn eurolohkopeleissä niin nähtiin sitä niin kuin laatua, että pystyy, pystyy antaa siellä niin kuin ratkaisevia syöttöjä ja tekee ratkaisevia riistoja ja pelisuorituksia siellä, missä niin kuin sillä on oikeasti merkitystä. Kyllä. Siinä voisi kuvitella sitten kuka ikinä avaa oikealla laidalla, jos kuvitellaan, että keskinen todennäköisesti avaa vasemmalla laidalla, niin onkohan se sitten hostikka uudestaan, en tiedä, lähtee vastaan ei mitään kovin erityistä tekemistä. Siinä olisi niin jälleen onnistumisen paikka. Joo, heillä on niin kuin tärkeä, tärkeä rooli siinä, että pitää päästä sinne, sinne maalintekosektorille luomaan jotain vaaraa. Se on just näin. Miten tota sit, jos miettii puolustuspäätä ja ehkä jos lähtee ihan niin maalivahdista liikkeelle. Luultavasti huomenna pitää kierrättää aika paljon ja, ja myös niin maalivahdin onnistua avaamaan peliä sitä sitä alhaalta. Jotenkin niin, Iljev ei nyt pelannut viime pelissä ja, ja vissi vähän kysymysmerkkejä siinä, että mikä siellä on tilanne, onko sulla niinku toiveita, että kumpi sieltä löytyy tolppien välistä? No se on ollut sentään ihan lohduttava juttu niin kuin tällä kaudella, että ei ole periaatteessa siinä veskarityöskentelyssä ollut sen kummemmin. Musta Yksi asia on kunnossa, tsek! <laughs> <laughs> tota, kumpi tahansa siellä on, niin on ihan riittävä luottaa että ainakin tuommoisen pelin pystyy klauraamaan. Mun mielestä ne niin kuin jyvät erotellaan sitten kovemmilla tasoilla, voisin kuvitella. Ja... No jos nyt jotain eroa, niin ainakin Uh, Iljeev on näyttänyt siltä, että pystyy avaamaan peliä niin pitkillä syötöillä uh, tarkast, tarkemmin ehkä kun Öst, mutta en tiedä, onko se niin olennaista tässä pelissä, koska tuskin sieltä mitä hirmoista pressiä on tulossa mm. välttämättä päälle. Kyllä vain. Hei, jos miettii tuossa tota, jälleen vähän tilastoja. Um, Hoikolo on itse asiassa aika hyvä rekordi tota, euro tuloksista kotona, eli kymmenestä viimeisimmästä karsinnasta ei siis lohkovaiheita oteta huomioon, niin, niin saldona on neljä voittoa, kaksi tasapeliä ja neljä häviöä. Mikä on aika hyvä, kun miettii, että siellä on kuitenkin vastassa ollut Mariboria ja, ja Silkeboria ja tälleen näin. että klubi on ollut aika vahva kotona. No mutta sitten toisaalta, jos me katsotaan tämän kauden Suomen kappia Veikkausliigaa, niin, niin esimerkiksi viidestä viimeisimmästä kotipelistä saldona on kaksi voittoa, yksi tasapeli, kaksi tappiota. Ja, ja, vastassa on kuitenkin ollut niin kaikkea kotkasta hakaan ja, ja, kaikkea siltä väliltä, niin, niin koet että, et tällä kaudella jostain syystä homma ei ole toiminut kotikentällä? Tai, että, et, et, miettiä sun mielestä mennään siihen, että aloitetaan tämä ottelupari just kotoa? Äh, paha, paha sanoa, ei ehkä välttämättä ole niinkään eroavaisuuksia ollut koti- ja vierasotteessa, että voisi sanoa, että niin kuin, kautta linjan se peli on ollut vähän semmoista, että ei just maalipaikkoja ei ole pystytty luomaan ja ja sitä kautta ei ole tullut pisteitä. niin totta, en, en sinänsä sanoisi, että olisi välttämättä mikään kotiformi-ongelma, mm. vaan yleisformi-ongelma. Mutta totta, äh, kyllä se on kuitenkin, uskoisin, että tässä tapauksessa, jos yritän asettua pelaajan, pelaajan tai, tai valmennuksen niin kenkiin, niin on varmasti kivempi aloittaa tämmöisessä tilanteessa himasta niin kuin tavallaan turvallisesta ympäristöstä ja ei tarvitse matkustaa ja sitä tätä. Niin voisin kuvitella, että se on parempi nyt tässä tapauksessa, just tällä kertaa näin. All right. Ja tosiaan 8000 lippua myyty tähän mennessä tullaan saamaan tupa aika hyvin täyteen, että se nyt ei, ei varmasti ainakaan niinku haittaa pelaajia kentällä tai, tai katsojia katsomossa. Um, jos miettii, ehkä ei pitäisi mennä vielä nyt niin pidemmälle, vaan tämä ottelupari pitää Klaaraa ja, ja kaikki nyt totta kai uskoo siihen, että klubi tämän klaaraa, vaikka alkukausi Veikkausliigassa ei ole ollut ihan, ihan niin vakuuttavaa. Mutta tota, mitä sä näet niin kuin ehkä suurimmiksi uhkiksi tässä pelissä? Mikä, mikä voisi olla sellainen, että, että siellä alkaa jengi hautaa päitä, päitä käsiin katsomossa ja niin kuin aikaisessa vaiheessa? Koetko että on ollut jotain esimerkiksi perisyntejä tänä vuonna pelissä, että, että sorrutaan samoihin virheisiin tai muuta? En ole ainakaan itse vielä riittävän valveutunut katsojaa, että pystyisin tunnistamaan tommosia perisyntejä ainakaan jos ne on jotain semmosia taktisia, tai, Joo. tai totta kai jos siellä olisi jotain passiharhoja tai jotain vastaavia, mitkä olisi ihan selkeitä, niin kyllä ne nyt näkisi, mutta en ole kyllä semmoisia tunnistanut. Uskoisin, että se, jotta meininki voisi oikeasti äityä pahaksi, tai semmoiseksi, että olisi koko katsomolla olisi huono fiilis heti kärkeen, niin se olisi just varmaan tämmöisiä perinteisiä, että päästetään maali alussa. Uh, tai sitten, no miksei ylipäänsä ekalla puolella pitkään, että, että päästettäisiin vaikka maali, tai vaikka ei oltaisikaan päästämättä, mutta ei niin pystytä luomaan minkäännäköistä vaaraa, ja se niin jatkuu, se peli pysyy vaikka 0-0 nolla tai, tai muutenkin matalassa. No johto 1-0 johtotilanne olisi vielä ihan hyvä, mutta joku tämmöinen vähän maalinen mm, tilanne, missä ei johdeta, niin että se menisi tosi pitkälle, tai sitten just, että se maali tulisi omien heti alussa, niin siinä, siinä voi olla kyllä vähän ehkä punttitutisee myös pelaajilla, koska niin tosiaan, nyt on ollut niin peli, peliä semmoista he, kehnompaa meininkiä, niin vaikea jotenkin uskoa, että se tavallaan itseluottamus ja usko olisi, olisi siellä, mm. jolla sitä sit pitäisi niin kuin pystyä taistelemaan ja herättelemään henkiistä, sitä matsia, jos, jos se alkaisi huonosti. Kyllä. Itse muista tai aina pelkokuvia maalailee, että, että kumman... No heitetään itse asiassa näin päin. Alek, mä annan sulle kaksi huonoa skenaarioa. Valitse kumpi näistä sun mielestä olisi Uh, ensimmäinen skenaario, peli pelattu 10 minuuttia ja sun mielestä klubin tärkein pelaaja ottaa punaisen. Eli pelataan vajalla loppupeli ja hän on myös toisesta osa-ottelusta poissa. Tai skenaario 2, 70 minuuttia pelattu ja vieraat johtaa 0-1. Kun mä otan mieluummin, kun mä niin. mieluummin ottaisin ehkä 10 minuutin punaisen. Okei. Okay. Tietyllä tapaa, koska se 0-1 70 minuuttia, niin se... Todennäköisesti veikkaan, että tällä hetkellä se jäisi myös 0-1, mm. ja se olisi tosi kehnoa, kun taas sitten klubin joukkue on kuitenkin suht laajasti niinku rakennettu, että kyllä siellä melkein joka, joka peli paikalle, vaikka kuka ottaisi punaisen, niin löytyisi sitä ainakin paluotteluun ratkaiseva tekijä, ja sitten siinä, vois, siinä olisi kuitenkin se 80 minuuttia aikaa koettaa säästöä siltä, että, ei, ei, tulisi, että se olisi ainakaan omissa. Jep, yep. Jotenkin luotto on enemmän siihen, että se klarattaisi sillä, sillä lailla, että tulisi punainen kuin sillä, että se maali olisi omissa ja pitkään. Toivotaan, että kumpikaan skenaarioista toteudu. Tämä on vaan tämmöistä pessimisti ja asennetta. Hei, vähän tota, mennään kentältä poispäin. Klubi julkaisi europelipaidat täksi kaudeksi. En tiedä, oletko ehtinyt tsekkaamaan jo. Joo. Mikä, mikä, on päällimmäinen mielipide? Se oli ihan törkeä makea. Se oli tosi, tosi kiva proggis. Viime vuonna se oli aika, aika makea se veikkauksen kanssa. Se on Tyypillisesti ainakin omassa kaveripolukassa ihmiset diggaa siitä, että on vähemmän näitä kaiken näköisiä sponsoreita ja muita rempeleitä tuossa paidassa. Se on suht pelkistetty, tyylikäs. Siinä on tosi vielä yksi ihan täysin liittymätön kaverikin kommentoi sitä uutista, että siistiä stadilaisuutta, että siinä on se HSL. Toki se luo vähän semmoisia mielenkiintoisia ajatuksia siitä, että Otetaan huomioon HSL niin kuin taloustilanteen, että miten, miten tämä on niin järjestynyt, että, joo, että joo. On, on pystytty sponssaamaan tuo europpelipaita, Mutta joo, tosi, tosi siistiä. Tuommoista näkisi niin mielellään lisää. On omalla hankintalistalla ehdottomasti tuo kyseinen nuttu. Ilmeisesti oliko niin, että huomenna matsissa on myynnissä näitä paitoja Bojanin ja Perpan tota, nimillä, jos en ihan väärin lukenut. En muista lukeneeni sitä, että olisi ollut rajattu jollain tapaa, mutta myynnissä niitä on ja niissä on mun mielestä vieläkin se. 20 prosenttia alle. Että se okay. on tavallaan ihan, kun se normi, normipaita maksaa sen jotain 140, että kyllä siinä pitää niinku ihan suht kohta äveriäs olla, että semmoisen niinku ostaa ainakin hetken mielijohteesta vaan, niin, niin tota se ää, miinus 20 pinnaa se on jo huomattavasti sillain ihmis, ihmishintaisempi. Kyllä, kyllä. Hei muuten, huomenna on luvattu aurinkoista keli stadiin. Tosiaan erittäin hyvin lippuja mennyt ja varmaan menee vielä lisää. Miten, tota, tähän loppuun joku nerokas loppukaneetti. Minkälaisilla mielillä huomenna astut Boltin porteista sisään? Minkälaista matsia haluat klubilta nähdä? No erinomaisin mielin ilman muuta astun. Että, että kyllä näitä aina odotellaan ke koko kevätkausi sitä, että alkaa europelit. Ää, pääsee kuuntelemaan stereoloveen, pomppii messissä villisti. Ja, että, että, kyllä pitäisi olla Tifo tulossa. Että niin kuin okay. se on vähän ää, katsoma meininkiä, jengi pukeutuu valkoisen ajan kesällä, kun on noin se on hemmeti, siisti, se on tota, kautta, tai missä tahansa urheilukatsomossa, jossa on niin kuin yhteneväistä pukeutumista, niin se näyttää visuaalisesti tosi vaikuttavalta, siitä mä tykkään aina tosi paljon ja sitten pelillisesti siinä on mun, uskoakseni pitäisi olla asetelmat kaikki kohdillaan, tähdet kohdillaan niin sanotusti, jotta että siinä on sen tason vastus, josta pitäisi pystyä ottaa se kaulaero tai edes riittävän hyvä niin kuin pelillinen suoritus, jotta tavallaan pelaajat saa itseluottamusta siitä ja valmennus saa itseluottamusta siitä ja pystyttäisiin niin kuin jatkaa siitä eteenpäin. All Hei, meillä alkaa olla aika hyvin tässä nyt spekuloitu huominen. Jännitys, jännitys tiivistyy pikkuhiljaa. Tota, huomenna tosiaan Volt Arenalla, HJK vastaan, Larne FC. Minkähän kaikki katsomaan paikan päälle, mikäli Hesakapi kiireiltä ja kesälomakiireiltä ehditte. Lippuja luultavasti vielä on on jäljellä. Um, iso kiitos vierailusta, Alek. Tämä oli miellyttävää keskustella klubifanin kanssa matsista. Ja tota, eiköhän me kaikki suomalaiset jalkapalloihmiset toivota, että suomalainen joukkue saadaan, Eurooppaan. Eurooppaa, eli peukut pystyy huomista ajatellen ja nähdään kaikki boltilla.